Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, nämä puhuivat toisille. Menkäämme nyt Betlehemin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtain ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille oikein puhuivat. Siinä asuu leski ja tyttönen, sen liedellä valkea kirkas on, ja pöydällä iltainen koruton. Minä kuulen, kun tyttönen sopertaa. Oi äiti, nytköhän meille saa? Ja äiti vastaa. Hän täällä on, ois majamme muuten iloton. Ja lapsen katsen kirkastuu, ja riemulauluhun ratkeesuu. Minä katselen alla ikkunan, ja tuntuu niin rikkaalta rinnassaan. Eikö leikittäisi välillä, kun paikkakin niin puutuvat? Selkäkin tulee ihaniaksi. Leikitään nopeasti piiriin ja vauhtia päälle. Otetaan se tonttu lähti piiriin. Tonttu lähti piiriin. Tam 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 laule. Tonttu lähti piiriin. Tam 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 laule. Tonttu tonttu tonttu. Tam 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 laule. Mitä ne tonttu tonttu. Tam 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 laule.
Soitetaan Vekkola Niksi meille kylään, kyllä melkein Kepponen heille keksitään. Minä soitan ja sanon, että tulkaa syömään meille vastaleivot ja piparkakkuja. On varma, että he tulevat juosteilla. Hei, täällä puhuu pajatunti. Tulkaa syömään meille vastaleivot ja piparkakkuja. Hyvä, hei hei. Lupasivat tulla heti. Minä tiedän Kepposen. Vedetään tästä näkymätön siima toiseen huoneeseen. Kun Vekkoli ja Niksi tulevat todennäköisesti ainakin ottaa uteliaisuuttaan paketin käteensä. Olemme toisessa huoneessa, vedämme paketit pois kädestä. Kyllä he pelästyvät, sitten nauramme kovasti. Hyvä idea, vaikkaan me näemme. Kyllä kolinnasta kolinaa siimasta tiedät, koska täytyy vettä toivottavasti ei kukaan vietä näky uudestaan. Kuka tänne tulisi? Äkkiä piiloon siimanpöhön. Kun siima kiristyy, silloin vedämme. Tähän lapsen lapsille kuuluu. Mutta missä kaikki on? Ehkä ovat menneet saunaan. Tuossa pöydällähän mukavan näköinen paketti. Ota vaan ja katsotte, kyllä se on. Mitäs peleilyä tämä on? Säilytätte vanhat tuolla. Nyt saatte selkään joka sorkka. Kenestä me aloitamme? Ei se auta, selkää on kaikille. Mutta joulukin on kova. Ei mitään tarkoittaa. Oikein kovasti ylläksi. Olisaisin olla Marille ja Vuorille Maarin lempilaulun reppaasti käytiin askeleen. Mitä osa? Kun mun lempilaulu, joka on maailman parasta lauluja, ei tarvitse laulaa. Ei kovasti käytiin askeleet, äidin hommat on niin kiireiset. Lahjat veitty käydeliin, ihmiset kiinni kaikkiin. Vaan on hauska sentään, tahto läksi innoissaan. Sen hankintaan, lepatoa kästöseen, ousat kaikki eteen. Paljon kynttilöitä. Tässä on teille piparkakkuja. Ne ovat siellä nähtyneet. Voitte teille joulua. Sille teille sitä hyviä kanttia laulamaan ja sitten kiinni viikkoon.
Silloin varpaillaan, varovasti hiipi alta sillan, Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Jouluruokaa tarjo kunnon väki, Raoistansa sen jo tonttu näki, Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Pöydän päälle veitikaiset rientää, veitikaiset syövät paistia ja juovat lientä, Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Herkkua on siinä monenlaista, Huiske kuuluu, miltä ruoka maistaa, Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Sitten leikitellään kuusen alla, kunnes päivää koittaa taivaalla. Tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Hiljaa hiipii joukko varpaillaan, kotikoloihinsa alle sillan, Tip tap, tipe tipe tip tap, tip. Hiljaista on aamuhämärää, äiti pienokaiset hellittää, korskuen vartoo harmonialla portaiden. Kylätiellä kulkuset se soi, kuu ja tähdet hangen hopeoi. Lämpimään villavaippaan lapset peitetään. Varma hiljaa josta hölkyttää, pian kotikauas taakse jää. Uurepuu aamumatkaa ja kummiksi. Tuolla tutut valot vilkuttaa, suuri tornikello kumajaa, kirkkahin loistaa tähtillä temppeli. Aukeaa ovet valon temppelin, sydämistä virsivalta rinkka jahtaa, ylös luojan luokse kohoaa. Urut juhlavirren kuminoi, lasten äänet helenäsken, temppelissä jouluaamu. Tuokioksi kaikki hiljenee, sydänrukouksen sanenee, kotiini saavu Jeesus lapsi vieraaksi. Olipa kerran ihana sopu, ei riita
eikä suukopu. Näin alkaa tämä hyvä satu, jonka luo johtaa luminen latu. Latu ei johda lasten kouluun, vaan se vie eläinten jouluun. Tämä satu löytyy ladosta, joka on vain puolillaan sadosta. Keskelle latoa jää soma kolo, kolossa siinä on lämmin olo. Karhu, susi sekä pieni hiiri, kettu ja jänis, miten hertainen piiri. Piirin keskellä seisoo joulukuusi, sen latvassa tähti loistaa, ihan uusi tähti ihmeellistä voimaa säteilee, suureen pienelle pahaa tee. Romastit lankka. Matematiikka on konstikakka. Miinuksista vähentää miinuksia, saadaan plussia. Ymmärrän niitä kiksiä. Hei pojat, mitä tuolla on? Tonttuja! Oikeita tonttuja. Auttakaa meitä. Olemme sinässä puhuttu peloissaan. Nyt on hätä. Auttakaa meitä. Joulupukki on hävinnyt eilen. Joulupukki muori on kadonnut toissapäivänä. Toissapäivänä muori sanoi, että en kestä enää tätä. Haluan vaihtelua elämään. Tämä pimeys tekee minut sairaaksi. Haluan aurinkoa ja valohoitoa. Ymmärrätkö? Aurinkoa. Aurinkoa! Valohoitoa! Joulupukki sanoi muorille, että nyt ei ole varaa aurinkoon eikä valonhoitoon. Muori taas soikuttelee. Naiset ovat niin oikukkaita. Jos tuoja kätisen lopun, niin saat painaa sinne valonhoitoon. Ja sitten ne riitelevät ja sitten ne sanovat, että... Ja muori sanoi, että kyllä minä keinon keksin. Ja nyt sitten molemmat ovat kadonneet. Tilanne on vakava. Joulu on liian lähellä. Tulkaa meille. Emme nämä lopputella ja me yhdessä etsimään joulupukkia ja joulupimuun. Hyvää iltaa täältä Ykkösverkosta. Hyvät katsojat, nyt teillä on puoli tuntia aikaa rentoutua kotimaisen viihdeilyn parissa. Napakymppi. Tällä kertaa ohjelmaamme on saapunutkin koko lailla erikoisia vieraita, mutta uskomme, että herra X löytää oikean kumppanin matkalle. Viihtyisää iltaa. Hyvä yleisö. Tällä kertaa tietokoneemme on valinnut herra X:ksi komean parrakkaan miehen, joten neidit olkaapas tarkkana. Kuka teistä saa tämän herra X:n partaa silistää? Herra X, kertokahan itsestänne. No, olen niikämpi herrasmies mukana tiivistyvillä työelämässä. Ja sitten nämä meidän hurmaavat neidit. Kertokaapas te nyt itsestänne. Olen Oulun läänistä, tarkemmin sanoen Sievin kunnasta. Olen Lapin läänistä, Empi Inarista, Tyttö Tunturin tuolta puolen. Fanni Vantaalta, totoan ja tanssin. Olen kosmetologi, manikyristi ja perikyristi. Hoidan herra X:n parran ja varpaat kuntoon. Maija mainostoimistosta. Työkaverit pakottivat. Hei vaan kaikki tollot siellä himassa. Nyt hyvä herra X, sinulla on aivan tilaisuus onnistua ja päästä matkalle. Kysy pois vaan. Mikä on mieliruokanne? Tirripaisti ja kuoriperunat. Riisipuurossa kerja joka 4 päälle. Kuoritettu häränfilee kermakastikkeessa. Poronpaistia, riekkoa ja metsäjänistä. Kylläpä oli. Yksi neiti se kulkuun aamenikin. No, miksi tulit tähän ohjelmaan? Haluaisin matkalle. Olin kyllästynyt kaamakseni ja tarvitsin aurinkoa ja valohoitoa työnuuvuttaminen jäseniini. En missään nimessä mieheni vuoksi, kun minulla on niin hyvä mies ja taitaa olla parakkaampi kuin herra X. Tulin juuri sinun vuoksesi. Etsin miestä tosi tarkoituksella. Työkaverini halusi päästä viikoksi minusta eroon. Mielenkiintoisia vastauksia. Erittäin mielenkiintoisia. Seuraava kysymys. Mitä tekisit, jos pääsit kanssani matkalle? Lentokone tippuisi Autiosaarelle ja vain me 2 pelastuisimme. Ajaisin ensiksi partasi pois, en voi sieltä parakkaita miehiä. Toiseksi olisin saaren kuningatar sinäpalvelija. Menisin kanssasi naimisiin ja saisimme paljon punapipoisia lapsia. Ottaisin aurinkoja ja ruskettuisin. En voi sietää talvea, lunta ja pakkasta. Itkisin, valottaisin, huutaisin apua, lähettäisin pullopostia, suunnittelisin mainoksia kaukaisesta ihanasta Suomesta, joulupukin kotimaasta. Ei parakkaita miehiä, punapipoisia lapsia, aurinkoa, rusketusta, ei pakkasta, mainoksia, pullopostia.
Mielenkiintoista, erittäin mielenkiintoista. Jyvät alkavat erottua akanosta. Seuraava kysymys. Mikä on paras ja pahin ominaisuutesi? Olen hyvä tekemään kotijuustoa, mutta olen ilta- ja aamuuninen. Tulen toimeen kaikkien ihmisten kanssa. Sienenepä vanhoja on aivan partaisia ja äijän käkkänöitä. Pahin puoleni on, että uskon vielä joulupukki, vaikka olen näin vanha. Osaan meikata muodikkaasti, todella muodikkaasti ja pukeudun tyylikkäästi. Pahin puoleni on se, etten osaa tehdä ruokaa paitsi pötköhernekeittoa. Osaan valehdella mainoksissa vaikka mitä, mutta työtoverit väittävät minussa olevan juoruemmän vikaa. Nyt hyvä herra X, kysymykset on loppu. Ja kuka on tämä neiti, joka lähtee kanssanne matkalle? Ja millä perusteella valitsit hänet? Valitsen neiti B. Hänellä oli harvinaisen hyviä ominaisuuksia. Riisipuuro, sokeri, pitää naavaparteista ajankäkkäneistä, uskoo joulupukkiin, hyvä luonne, haluaa aurinkoon, kuten minäkin. Tytöt vaihtavat paikkaa. Kuka näistä tyttäristä on neiti B? Hän. Ei! Neiti B ei ollut hän, vielä kerran. Hän. Joo! Tämä neiti B tuntuu jotenkin tutulta. Etkä tunne omaa muoriasi. Muori täällä? Mitä ihmettä? Sinunhan piti olla Rovaniemellä sukulajissa. Aion tässä valohoitoon kauas etelään, mutta entäs sinä? Tuli muoria ikävä. Ikävissänihän minä tänne tulin. Aikomukseni ei ollut muoria ohtaa, ei missään tapauksessa. Ja sitten katsomme matkat. Neiti A olisi päässyt Tukholmaan. Neiti C Porvooseen. Ja neiti Ö Mallorcalle. Ja sitten neiti B Havaijille. Tänään oman olemme ansainneet. Nyt nopeasti kotiin työt kutsuvat. Petteri Punakuono oli Matka alkaa heti joulun jälkeen. Muistakaapa lähettää kortti. Kiitos hyvälle. Ensi kerralla taas uudet vieraat. Haukkuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten. Tuosta vaan saikin silloin joulupukki aattelen. Aattoilta pitkä oli taivaan valoton. Petteri pois nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä kesti purkaa pukin kiskoen. Jokaisen riemuisasti vuosi lastenkin